saatana. Lyönti ja toinen. Täytös ilman. Voimalla isken. Ilman parhaaksi. Minun parhaakseni. Säästö, kun en voimaa käytä liikaa. Säästö, kun voimaa käytän tarpeeksi. Neljällä renkaalla. Kahdella renkaalla. Onko lopulta eroa? Kumpaa niistä käytän? Kumpaan, jotta hyvältä mä näytän. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Veikko. Hän ei ole kertonut asuinpaikkaansa. Perkele! Runon nimi. Pieni käsi. Pienen käden kosketus. Suuren käden toive. Istutko syliini? Istutko sinäkin syliini? Kumpi teistä enemmän tahtoo? Voitteko minulle armon antaa? Rakkauden armon. Voitteko sen minulle antaa? Kuuntelen teitä mielelläni. Otan teiltä, mitä te minulle annatte. Minä en anna. Minä en ota. Minä vain elän. Onko se väärin? Ja seuraava runo, illan viimeinen runo, tulee nimettömältä henkilöltä. Voi vittu! Runon nimi, tervehdys. Risto, haista sinä kuule pit... Jaha. Vittujen kevään! Mene säkin kotiis! Saatana.
Ei saatana. Kyllä, kyllä. Haista vittu! Oi vittujen kevät! No. Jumalauta! Satana! Thank you.
vittujen kevää. Vittujen kevää! Me vittuu. Voi vittu! Voi vittujen vittu! Mene säkin kotiis. Jumalauta!